Tuomas Heikkilä. No sen ensimmäisen ehkä muistan siitä välistä, ja viimeisimmän välistä saattaa jotain ehkä puuttuakin jopa, mutta varmaan siis vuosi on ollut 96, vai olisinko jopa 95 puolella ehkä käynyt, 96 täytin 18. Viimeistään silloin oli tiski tässä paikalla, millä se on nykyäänkin, se oli semmoinen mun muistikuvissa ainakin punainen, semmoinen vähän hutera, vähän kuin semmoinen vaneria tai jotain. Tämä oli vähän ehkä pelottavakin paikka, urheiluväen paikka tietysti silloinkin, mutta semmoinen niin kuin, että verrattuna nykyiseen niitä urheilijoita, ihan eri lajien pääsarjatason urheilijoita, kävi tässä kapakissa huomattavasti enemmän kuin nykyään. Ja se ehkä teki niin kuin, vähän vaan semmoisen julkisten paikan tästä, joka sitten nuorta poikaa pikkusen hirvitti, mutta se on ehkä se. Ei sinusta mitään yhtä eksaktia muistikuvaa, mutta se on varmaan se, kun ensimmäisen kerran täällä käy. No kyllähän niitä tarinoita muistaa monenlaisia. Kaikista ei voi tietysti puhua, mutta mulla on yksi semmoinen, mitä ei ole kovin monella. Tai en ole ainakaan kauhean monesta kuullut. Tuommoinen kymmenisen vuotta sitten tulin ensimmäiselle treffeille erään nuoren naisen kanssa tähän baariin. Ja sillä tiellä on vieläkin. Mä en usko, että ihan kauhean monella on tämmöistä. Joo, Ken Otila, Tietovisa on tietysti yksi patsipaarin klassikoita ilman muuta. Ja vähän semmonen, joka on välillä ollut jopa hiipumaankin päin, menty aika pienillä joukkueen määrillä ja näin. Mutta itse muistan joskus pitäneeni Visan sillä, että oli sunnuntaisin perinteisesti 20.30 aloitellaan ja se oli joku tämmönen, että maanantai oli sitten joku pyhäpäivä. Ja sen kunniaksi 13 joukkuetta paikalla. Ja itse olin tullut poikkeuksellista kyllä hyvissä ajoin baariin. Ja Visaan pitäjälle kuuluvat Visaan kaljatkin oli siinä päässyt jossain vaiheessa loppumaan. Ja piti omalla rahallakin jostain 13 joukkuetta tosiaan mukana. Niin viimeisellä kierroksella oli vähän vaikeuksia laskea pisteitä. Mutta ei mennyt seuraavan vuorokauden puolelle Visaa, kuten eräällä nimeltä mainitsemattomalla herrasmiehellä on joskus käynyt. Tai itse asiassa kahdellakin. No tää on helppo. Tämän nauhoituspäivän synttärisankari Jari Linki Lindros ilman muuta. Ei kai muuta kuin tulkaa matsibaariin. Tää on niinku hyvä ystäväni Anselmi sanoo toinen koti, joku sanoo olohuoneeksi. Yksi kaveri sanoo kerran, että vähän niin kuin olisi kaverin luona ryyppäämässä, mutta viina on vaan vähän kalliimpaa.